Onko se elossa? Ui! Onko se elossa? Huh.
paskaa. Mut hei, yksi juttu vielä. Hakkaa sä sitä vaan. Mitä nyt? Ai saatana. Sä tuon hukkasit, suutunut. Jätkä pyrkyli. Okei. Okay. Okei! Okay.
corn. Hej! Käkkö mitä? Heitetään tää tästä vielä. Näin. Sattukohan se? Nois! Sori. Mä muistin, että sä oot vaan tavan. Ui! Noni, räimistä päähän sillä kivällä. Tää painaa aika paljon, vaikka mulla oli supervoima. Eiköhän heitetä tällä. Sattuu päähän. Hei, mä en tiedä. Lähdetään ylös. Niin alkaa raputa. Vai? Eikö se ole jo vanha juttu? Me tänne vielä ainakin kerran. Okei. Okay. Mitenkäs nyt? En mä tiedä. Se lämpee. Sitä ei ole vielä kokenut. Ei ole. Hei. Myydään tätä tähän kaiteen ja tähän päältä. Mä annan siis nopea tämän kulku. Okei. No niin, eiköhän se riitä. Okei, tiputetaan nyt siellä. No. Mene. Oota vähän. Hiop and. Mene selkäranko varmaan poikki. Mitäs nyt? Hei, nyt mä kuuntun. Heitetäänkö se parvekkeelta? Heitetäänkö? No, no antaa mennä. Kaino, osaks mä esittää hyvin vanhaa kampaa? Ne tekee aina tällä. Miten? Meni nenä poskelle. Tällainen viitti! Mä otan sen sieltä sateesta. Okei. Sori ääni. Jätetään tähän, ettei se mädäny. No, Antsa olis kyllä mädäntyä, mutta annetaan nuo. Voidaan hakata sitä vielä. Se kuoli. Escape! Mitä siitä tuli? Sieltä tuli jo voimekki demonit. Pääsin pakoon. Mitä se taas tää?
fell. Excellent. Mitä se taas täällä? Mitä sinä teet? Onneksi on matkamuistot aina mukana. Nyt riittää. Mene irti.